Mä oon aloittanut kesäkuussa 2016 Avarilla kesätöissä. Mulle on ystävä suositellut tätä paikkaa ja mä aloitin aulapalveluissa. Mulla ei ole aikaisempaa alan kokemusta ja päätin hakea tänne sitten. Ja olin kesän aulapalvelussa muutamassa eri kohteessa ja sitten nyt teen järjestyksenvalvojan töitä musiikkitalolla. Aulapalvelussa työ on aika paljon vieraiden vastaanottoa, kulunvalvontaa ja hynnyleistä postin hoitamista ja kiinteistön vahtimista ja huoltamista. Vaikka mulla lukee takissa vartija, niin aulapalvelutehtävät on ihan puhdasta asiakaspalvelua ja sen ihmislähtöisyys on ollut hirveän positiivinen yllätys. Mä tykkään aulapalvelutyössä siitä, että pääsee tutustumaan erilaisiin ihmisiin, ihan työkavereissa ja sitten mitä on asiakkaita. Pääsee hyvin verkostoitumaan myös eri alojen ihmisten kanssa ja eri tekijöiden kanssa. Tämä työ on mun mielestä hirveän tärkeää, koska vartija on yleensä se ensimmäinen, kenet sä tapaat siinä aulassa ja jolloin me ollaan se asiakkaan käyntikortti ja saadaan vieraat tuntemaan itsensä tervetulleeksi ja osataan opastaa heitä oikeaan paikkaan. Mä oon tehnyt tätä koko päivätyönä ja tällä hetkellä teen opiskelujen ohessa iltaisin, eli pystyy molemmin tekemään. Aulapalvelussa löytyy tosi hyvin vuoroja. Jos tykkää tehdä päivävuoroa, niin sit sitä löytyy. Ja sit taas jos on iltaihminen, niin on myös niitä vuoroja paljon. Aulapalvelutyöhön tarvitsee vartijan koulutuksen ja sitten on hyvä, että on hyvä kielitaito, ainakin suomi ja englanti ja jotain tietoteknisiä taitoja. Mä suosittelisin tätä työtä avoimille ihmisille, positiivisille ja sellaisille, ketkä osaa tarttua toimeen ja haluaa tarttua siihen toimeen. Avarin on ollut todella kiva olla töissä. Täällä on hirveän hyvä työilmapiiri ja työkaverit on kivoja. Kohteessa ei ollut mitään valittamista. Mä oon tykännyt kaikissa kohteissa olla, missä on ollut.